jaa. Sellaisella pre-firella vittu. Olipa. Mikä vittu? Mä en oikein puukalla naamalle vittu. Yläkerta. No se oikeesti toimi. Longilla really? Vielä toinen. Really? Mikä longi? Really? Flashbang. Flashbang. Oh, sotana. No vittu täällä saatana kuolee. Perkele, tulkaa vittu pinoo. No vittu tikas luode. Appukaa sitten. Saa täällä. Joo, tuu kaiken taas yksi tekemään. No mitä? Perkele, neiker. Vittu se pommimies. Vittu. Tapas. Ei mä kuolen! Tuli jo. Mitä vittua sä juokset? Mitäs se on yks loo? Good luck. Mitä? On pysyvän virallisen... Häkit! Häkit! Has been permanently banned from CsGo servers. Se on se vittu ryssä, joka oli jäänyt toppenäkinen. So you wanna play with banned mods? Sir, you should know they're against the rules. Are you sure you wanna do that? Cause I'm coming at you with the ban hammer. There's no locking on. Mitä helvet? Se on mun kaverissa nyt pikas molemmat. Takana. Hups. Goblin. No niin, Juso, vedetään pro-liikkeet. Tästä näin juoksupuusti. Tää vittu on eikä. Häkkeri. En mua kuudettu häkkeriksi. Sä et voi sanoa sitä häkkeri. Mä huusin. Mä sanoin sua häkkeri. Silloin sä tulko olet häkkeri. Silloin mä en ole häkkeri. Kyllä. Täällä on pommi. Ja radiossa on väkeä. Ei, se ei osunut muhun oikeesti panostakaan. Tolta etäisyydeltä. Rampilla. Venämäs loukkaa puukotetaan.
Mulla on kaks panosta. En mä halu sitä. Ryssitään, kun smoke loppuu. Joo. This
grotesque thing to do.